tervetuloa takaisin Basecamp-tapahtumaan. Minä olen Ronja Salmi ja me menemme eteenpäin. Kuulemme huippuosaajien kertomuksia siitä, mitä tapahtui Euroskills Gdansk 2023 kilpailuissa. Ekspertit saapuvat tuonne lavalle aivan hetkisen kuluttua ja kertovat siitä, minkälaista suomalainen huippuosaaminen on, kuinka se pääsee esille noissa kilpailuissa ja minkälaisia kotiin tuomisia meille kaikille heillä on mukanaan. Nämä seuraavat lajit ovat erittäin nopeasti kehittyviä ja alati muutoksessa. Kuulemme eksperteiltä, jotka ovat erikoistuneet elektroniikkaan, graafiseen suunnitteluun, verkkosivujen tuottamiseen, tietokoneihin ja verkkoihin sekä informaatioteknologiaan. Gdanskissa tapahtui paljon. Lyhyen videon muodossa näemme, minkälaiset tunnelmat olivat. Basecamp jatkuu. Täällä on lava täynnä eksperttejä. Oikein paljon tervetuloa kaikille. Kiitos. Kiitos. Elektroniikka-ekspertti Jari Koskinen Edukosta, tervetuloa. Kiitos. Ja verkkosivujen tuottaminen Laura Järvinen Business College. Kiitos. Tietokoneet ja verkot Mikko Hiltonen OSAO. Kiitos. Ja informaatioteknologia Edward Grogius Business College. Kiitos. Mahtavaa, että olitte täällä sankoin joukoin. Jari, aloitetaan sinusta, elektroniikkalajin ekspertti, ja mitalin kanssa tultiin kotiin. Hopeaa. Kerro vähän, minkälainen reissu. No, tämä oli tietysti mulle jo useampaa kertaa hieno reissu, varsinkin siinä vaiheessa, kun se selviää sitten vasta siellä palkintojenjakotilaisuudessa, että hopeamitali tuli, niin kyllä se siinä sitten se riemu irtos kyllä todella. Aivan. Niin sulla on pidempi matka eksperttinä takana. Joo, mä oon Brasiliasta, mulla sekä Worldskills-kilpailussa että Euroskills-kilpailussa, niin siellä ensimmäistä kertaa ollut 2015. Kyllä, kokemusta riittää. Puhutaan siitä, että minkälaisia oppeja olet saanut vielä vähän myöhemmin lisää. Laura, sä olit ensimmäistä kertaa eksperttinä. Joo. Minkälainen kokemus se oli sinulle? No oli yllättävän semmoinen rikas ja miellyttävä. Mua jännitti tosi paljon etukäteen, että mihinkäs ollenkaan lupautunut. Ja se olikin kaikkea, mitä mulle oltiin lupailtu ja vielä ehkä vähän enemmän. Mä kuulin, että sua oli kannustettu hakemaan ekspertiksi. Joo. Kerro vähän siitä. Joo, eli meidän lajissa on ollut pitkään toimijana tämmöinen Margit Tennosaar, ja hän sitten oli vihdoin niin kun päätti, että hän haluaa siirtyä siellä vähän eteenpäin muisiin tehtäviin, niin sitten tarvittiin uutta eksperttiä ja sitten oli sillä, että hei Laura, että sun pitäisi hakea. Ja mä olin sitten, en ihan tiennyt mihin ryhdyinkään, kun laitoin hakemusta sinne menemään. Olen aika uusi ammatillinen opettaja, niin vähän tällainen sikasäkissä tuli mukaan, mutta tällainen näin niin kuin vuotta myöhemmin olen sitten ihan tyytyväinen ja odotan jatkoa. Juurikin näin, ihana kuulla. Mikko, tietokoneet ja verkot, pari laji, 2 kilpailijaa. Miten meni?
No, Medallion of Excellence tuli, että sen verran saatiin menestystä. Eihän näille kirkkaimmille palkintosijoille ei päästy, mutta pojat oli kyllä todella tyytyväisiä tähänkin suoritukseen. Toinen kilpailija oli ollut jo aikaisemmin tässä WorldSkillsissä, niin siellä ei vielä tullut tällaista menestystä, mutta hänelle jäi semmoinen nälkä päälle, että nyt pitää saada vähintään tämä Excellence-mitallia. Se onnistui. Aivan, ihana kuulla. Minkälainen reissu sinulla oli, Edward? Erittäin mielenkiintoinen. Tässähän on niin kuin, tavallaan niin kuin, Suomella ja niin kuin pitkät perinteet IT-alalla. Ja nyt pääsi sitten niin kuin näköalapaikalle Saksan ja Unkarin ja Kazakstanin ja Kroatian kanssa niin kuin harjoittelemaan tämmöistä niin kuin lajia, mitä on itse työkseni aikaisemmin tehnyt. Ja minkälaisia oppeja olet eksperttinä kartuttanut itsellesi? No ehkä tärkein oppi on just se, että miten näitä nuoria voi motivoida niin kuin siihen, että he todella niin kuin, että he voi uskoa itseensä ja tavallaan hyvällä fiiliksellä niin kuin suoriutua tosi hyvin näistä tehtävistä. Henkistä valmentautumista. Joo, henkistä valmentautumista, mutta se on myös semmoista niin kuin itsensä voittamista ja semmoista niin kuin drivea ja halua koko ajan kehittyä ja tavallaan niin kuin mun mielestä se on tosi tärkeä niin kuin meidän ammatillisessa koulutuksessa, että nämä niin kuin, tavallaan kun meidän koulut on erilaisia, me ollaan Pohjois-Savosta ja Oulusta ja eri puolilta ja ollaan harjoiteltu taitajissa ja sitten päästään niin kuin vielä sit sinne Eurooppaan niin kuin kansainvälisille kentille ja siellä englannin kielellä kilpailemaan, niin se on huikea asia. Kyllä. Jari, yhdytkö näihin Edwardin sanoihin? Kyllä, yhdyn joo. Kyllä se on mahtava verkosto siellä, mihinkä pääsee mukaan alan huippuammattilaisia. Ja varsinkin nämä lajit, missä me ollaan, tieto- ja viestintätekniikka yleensä kehittyy niin valtavasti. Eli meidän täytyy pysyä ajan tasalla ja tuo on yksi paras paikka juuri hankkia sitä tietämystä tämmöisessä. Niin, ja mitä tulee sitten esimerkiksi sun lajiin tähän elektroniikkaan, niin siellähän sitten vähän maasta riippuen niin on kaikenlaista ja aika paljonkin sitä osaajaa tarjolla. Me puhuttiin etukäteen sun kanssa puhelimessa, että WorldSkillsissa, kun Kiina on mukana, niin he voi valita sitten 10 000 ihmisestä osallistujaa kilpailuihin ja Suomella sitten vähän kapeampi se ryhmä, josta päästään valitsemaan niin sanotusti. Miten tämä vaikuttaa siihen valmentautumiseen, että tullaan aika erilaisista taustoista ja lähtökohdista? Totta kai se vaikuttaa siihen, että meillä nyt oli sikäli hyvä tilanne, että tarkasti juuri tuossa lähteessä, että milloin me aloitettiin Pauluksen kanssa 3 vuotta sitten jo. Eli täytyy aloittaa alusta hyvin aikaiseen meillä se valmennus ja löytää mahdollisimman ajoissa, että me saadaan kiinni, mutta ei me siltikään pärjätä kiinalaisille. Kiinan kilpailija oli 7 vuotta treenannut jo. Ja isosta porukasta karsiutunut niin WorldSkills-kilpailussa silloin. Aivan. Edessä. Mikko, mitä ajattelet tästä kansainvälisestä verkostosta? Mitä se tuo vaikka opiskelijalle? No lähinnä se, että löytää ja huomaa, että mitkä ne alan trendit on, mihin suuntaan ala kehittyy. Ja niin kuin Jari sanoi, että meidän ala tai ICT-alat kehittyy jatkuvasti, että pakko on niin kuin pysyä siinä kehityksen kärjessä tai muuten äkkiä tippuu pois tästä kelkasta. Ja Suomella pienenä maana ei ole varaa siihen, vaan meidän täytyy pysyä koko ajan siellä kärjessä tietyllä tasolla, että me ylipäätään, että meillä on varaa tähän meidän hyvinvointivaltioon, niin meidän täytyy olla maailman kärjessä. Niin sitä kautta tämä tuo myös opiskelijoille sitä ymmärrystä, että miksi pitää olla huippu. Aivan. Aikamoiset paineet myöskin tulee siitä, kun pitää pysyä kehityksen junassa mukana. Oliko jotain sellaista, mikä erottu sieltä, että mikä juuri nyt sitten puhututtaa? Ei tullut erityisesti, isoja asioita ei tullut vastaan, mutta huomataan tämä yleistrendi, että tietotekniikka siirtyy pois kotikonesaleista tuonne pilveen. Niin tämä on nyt ollut semmoinen iso muutos nyt muutaman vuoden aikana, mikä on selvästikin näkyvissä ja se vaatii sitten uusia työtapoja. Ja sitten kun on hybridityö tullut ja samalla lailla hybridiopetus ja tämmöinen, että me pystytään yhtä aikaa sitten hyödyntämään tätä tietoverkkoja ja semmoista niin kuin etäläsnäoloa, niin tämä on semmoinen, mikä on selvä trendi näkyvissä. Kyllä.
Laura, havaitsitko sinä jotain muutoksen tuulia? No meillähän tämä tosiaan niin kuin muissakin lajeissa, mutta teknologia kehittyy koko ajan, niin meillä jos vertaa niin kuin edellisiin kisoihin, niin oli käytössä ihan uusia tämmöisiä teknologioita siellä. Ja että oli ensimmäistä kertaa, että niin kuin oli itse asiassa nyt näissä kilpailuissa niin kuin, nämä oli niin kuin monien kokeneiden eksperttien mielestä oikein mukavat, kun oli tavallaan päästy siitä semmoisesta niin kuin historian riippakivestä edelliskerralla niin kuin irti, niin nyt oli, niin kuin voitiin keskittyä tavallaan siihen niin kuin nykyaikaisempaan meininkiin. Ja varmasti sitten taas 2 vuoden päästä katsotaan, että onko, mitä sitten on, ei vielä tiedä, että mihin sitten keskitytään, mutta että ainakin niin kuin oli otettu semmoisia isoja askeleita siitä kohti, että on laji on niin kuin hyvässä niin kuin suunnassa. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Edward, erottuiko sinulle jotakin uutta nyt näistä Gdanskin kisoista? Joo, mä oon näkevinä niin semmoista trendiä. Meillä oli niin kuin testiprojektin tekijä oli Suomesta. Hän on ollut pitkään mukana ja tavallaan mun edeltäjä eksperttinä. Ja tehtävä oli suunnitella tietojärjestelmä, jolla hallitaan kontteja Gdanskin satamassa. Okay. Se oli semmoinen niin kuin siihen paikkaan ja siihen niin kuin, hieno aihe, että pääsee kilpailemaan siitä, että pystyykö ratkaisemaan jotain tietoteknistä ongelmaa. Ja se oli hyvin suunniteltu ja tehty. Ja mun mielestä näillä teemoilla on merkitystä, että Gojanissa puhuttiin älykaupungeista, nyt puhuttiin älysatamista ja sitten katsotaan, mitä seuraavaksi niin on se aihe, että se yleensä koitetaan aina ottaa semmoista aiheet, että ne on niin kuin tätä nykypäivää. Kyllä, ja liittyvät siihen niin kuin todelliseen maailmaan, siihen minkälaisia tarpeita tässä maassa ja yhteiskunnassa ja muissa maissa on. Joo. Mitä ajattelet, että miten kilpailija hyötyy ehkä työelämässä siitä, että on tällaista kilpailukokemusta? Sehän on niin kuin tosi pitkä tie ja mun mielestä meidän täytyy rakentaa niin kuin semmoinen tie, että monet nuoret on nykypäivänä innoissaan niin kuin ohjelmoinnista ja niin kuin tietojen käsittelystä ja elektroniikasta ja web-kehityksestä ja verkoista ja pilvipalveluista. Mä näkisin, että se olisi tosi hienoa, jos voitaisiin just sillain tehdä yhteistyötä. Toki me tarvitaan siihen myös niin kuin valtion ja yritysten tukea ja apua ja koulujen välistä yhteistyötä, että saadaan niin kuin, voidaan sitten sieltä koulusta niin kuin kasvattaa monen vuoden aikana semmoisella niin kuin putkella sit siihen, että pystyy niin kuin sanomaan asiakkaalle, että tämä tehtävä ei ole mahdoton, minä voin tehdä sen. Juuri näin. Ei ole mission impossible, vaan täysin tehtävissä. Laura, olit ensimmäistä kertaa eksperttinä. Oletko itse saanut omaan ammattiosaamiseen jotain? Joo, no tietenkin tämä oma ala on semmoinen, että kollegoiden kanssa niin kuin sillä viikoittain keskustellaan siitä, että no mitäs meidän opetukseen kannattaisi ottaa mukaan. Että sitten se on niin kuin se, että sitä vaikka sitä käydään tällainen paikallisesti, niin sitten sekin, että sitä keskustellaan myös sillain niin kuin kansainvälisesti, niin kyllähän se niin kuin vaikuttaa siihen. Mutta kyllä niitä huomaa tälleen, se oli aika semmoinen tuhti kokemus se puoli viikkoa, mutta mä just tuossa toissapäivänä kirjoittelin noita niin kuin arviointikriteereitä mun niin kuin yhdelle tehtävänä ja huomasin, että hei, nythän näitä onkin itse asiassa oikein ihana kirjoittaa, koska ne muistutti semmoisia niitä niinku kisatehtäviä tai niinku niitä, kun siellä on ne semmoiset kunnon niinku kriteerit. Ja mä en ollut aikaisemmin jotenkin päässyt tähän tämmöisten niinku hyvien selkeiden kriteereiden niinku siihen makuun. Ja mä olin ihan silleen, kirjoittelin niitä ja lähetin mun kollegallekin silleen, hei kato miten kivat kriteerit. Se on, että joo, hei saaks mäkin noin? Mä joo, totta kai. Että niinku, tää tälleen antaa myöskin tällaisissa yllättävissä vaiheissa sitten tälleen niinku myöhemmin, että eiköhän näitä muitakin juttuja tuu sitten vielä myöhemmin vastaan. Kyllä. Mikko, oletko havainnut jotain samankaltaista, mitä Laura? Jotain lisäoppeja, ulottuvuuksia omaan työhön? No, puhun aikaisemmin sitä teknologian kehittymisestä, niin siellä on ollut semmoinen, että huomaa, että mihin suuntaan pitää viedä sitä opetusta selvästikin. Että se auttaa siinä, kun suunnittelee tulevaisuutta tuolla koulussakin, että minkälaisia aiheita sitten kannattaa painottaa.
koska ammattikoulutuksessa meidänhän täytyy aina olla tavallaan 3 vuotta edellä, kun yritykset vähintään, että kun opiskelijat tulee, niin ne on siellä muutaman vuoden kuitenkin koulussa, niin että se ammattitaito on relevanttia, kun valmistutaan. Kyllä. Niin kyllä minä huomasin tämän, ja siellä on muutamia teknologioita, joita tullaan ottamaan meilläkin käyttöön. Joo. Pidätkö yhteyttä sitten näiden kansainvälisten muiden opettajien kanssa? Jonkun verran. Siellä oli noin puolet eksperteistä oli jo tuttuja valmiiksi. Mä olin itse WorldSkills-eksperttinä nyt vuosi sitten tuolla Etelä-Koreassa Goyangissa. Ja niistä oli iso osa Euroopan eksperteistä oli myös siellä. Niin oli mukava nähdä tuttuja kasvoja. Ja kyllä meillä on WhatsApp- ja postilistat olemassa edelleenkin, että siellä saattaa joulutervehdykset kyllä tulla puolin sun toisin. Mukava kuulla. Jari, miten koet kehittyneesi eksperttinä ja ehkä myös opettajana? No kyllähän tämä on ensinnäkin heti alkuunsa, kun oli, niin hyvin vaikeaa silloin siinä ja mihinkä sitä ryhtyy ja muuten. Ja nyt on tullut paljon varmemmaksi siinä ja kyllä sieltä on saanut paljon tämä antaa semmoista haastetta, ammatillista haastetta. Opettajan työssä ne haasteet on enemmän siellä kasvatuspuolella ja muualla, niin tällä saa semmoista ammatillista haastetta tähän hommaan. Ja se pitää niin kuin sitä ammattitaitoa yllä, joka on tosi tärkeä meidän aloilla juuri. Miten Laura koet, että miten se oma opetus ja ammattitaito ja sitten nämä työelämän tarpeet niin tällä hetkellä kohtaa? Mun teki vaan mieli jatkaa nyt tähän suuntaan. Jatka ihmeessä, voidaan puhua tästä myöhemmin. Tuli vaan mieleen se, että kun siis me ollaan nyt tietenkin haetaan, kun se taitajien kisojen semifinaali-ilmoittautumiset on nyt meneillään, niin sitten huomaa, että kun aika monella siellä koulussa tuntuu, että se haaste on, kun sä puhut tästä kasvatuksellisesta haasteesta, niin ehkä on sitä, että pitää motivoida niitä opiskelijoita. Että musta tuntuu, että tosi on se valitettavan suuri opiskelijaryhmä, jota tuntuu, että niitä pitää silloin oikein motivoida ja se haaste tulee siitä. Mutta sitten kun on näitä kilpailijoita, niin sitten niillä se motivaatio ei yleensä ole se, vaan sitten se haaste onkin ihan erilainen, että sitten pitääkin just ei voidakaan mennä sieltä, missä aita on matali, mikä tuntuu monella olevan se, että no kunhan vaan nyt jotain, vaan että sitten siellä tulee just sitä haastetta sieltä, että hei, että no mitä teknologiaa, niin okei, tätä uutta juttua ja sitten siinä pääsee itsekin sillain kehittämään ja kehittymään. Mutta kyllä tämä ehkä vastasi myös tuohon sun kysymykseen. Kyllä vaan. Ja se on varmasti opettajalle myös sellainen hyvä just ammatillinen haaste ja toisaalta ihan niin kuin vaihtelu siihen, että jos ne on ne arkipäivän ongelmat siellä opetuksessa hyvin erilaisia ja ne haasteet, niin sitten tässä ollaan syvällä jossain lajitietämyksessä ja pääsee sitä ehkä omaakin intohimoa vähän harjoittamaan. Ja nyt täytyy sanoa, että kyllä niitä motivoituneita opiskelijoita löytyy ihan niistä ei-kilpailijoistakin, mutta kyllä se kilpailijoilla oleva drive, niin se on kyllä ihan eri luokkaa ja se jos mikä innostaa. Kyllä, tarttuvaa sorttia varmasti. Edward, miten koet, että nyt sitten tämä kilpailutoiminta ja siellä vaaditut asiat vastaa työelämän tarpeita tällä hetkellä? No mun mielestä sanotaan näin, että tosiaan kun Suomi on ollut hyvä tietojen käsittelyssä, mutta meillä on perinteisesti ollut aika pitkä putki ennen kuin valmistuu IT-alalle, että jopa sitten tavallaan näissä kisoissa on ollut akateemisia piirteitä, niin nyt jos olisi semmoinen lyhyempi tie, että mä oon nuori, mä oon innostunut ohjelmoinnista ja mä haluan nyt kokeilla tätä, niin se on vähän samanlaista tai sillä tavalla voitaisiin laajentaa sitä osaamista. Ja sitten siinä tulee myös se, että osataan tehdä yhteistyötä. Et nyt kun äänestimme siellä sitten näistä tulevista eksperteistä, niin sitten minä suomalaisena minut valittiin sitten varapääekspertiksi Tanskaan, koska ehkä sitten mulla nyt kun ei ollut kilpailija ja tämä on uhanalainen laji, kun tämä oli ensimmäistä kertaa Euroskillsissä. Meitä oli vain 4 maata. Siinä alun perin oli ilmoittautunut 8, mutta sitten
ne ei tullutkaan, niin no nyt sitten World Skillsissä on enemmän ja siellä, mutta mun mielestä se mahdollisuus tehdä yhteistyötä nyt sitten Saksan kanssa ja nyt on niin kuin tullut semmoisia signaaleja siellä, että Ruotsissa, Tanskassa ollaan myös kiinnostuneita, Norjassa ja eli tässä niin kuin nämä Länsi-Euroopan maat, mutta edelleen kuitenkin sitten Unkari on kova niin kuin tämmöinen niin kuin IT-maa, että jotenkin näkisin, että meidän pitäisi tehdä tätä niin kuin semmoisena vähän niin kuin urheilussa juniorivalmennusta, että isommalla pohjalla, että saataisiin niin kuin enemmän nuoria mukaan ja sitten niin kuin, ei vain yhtä lajia, vaan monta lajia ja sitten miettii jopa vähän niin kuin, että esimerkiksi Saksassa ne on valinnut 2 lajia, jotka ne niin kuin, nyt ne, jotka 4 vuotta sitten oli niin kuin World Skillsissä, niin ne on niin kuin valmentamassa niitä nuoria jo niin kuin sitten tällä hetkellä sitten niihin Tanskan kilpailuihin. Ja kutsunut meitä sinne niin kuin Suomesta mukaan heidän kilpailuihin ja se on jo aika iso niin kuin se, mitä tuommoiset maat kuin Saksa ja Sveitsi ja Itävalta. Suomelta oli loistava niin kuin tämä 8. sija 30 Euroopan maan niin kuin joukossa. Eli aivot hyrrää jo kohti sitä, että miten valmentaudutaan jatkoon, miten tämä kannattaa järjestää, miten hyödynnetään ne kansainväliset kontaktit. Se on ihana kuulla. Mikko, miten koet, että työelämä ja sitten tällainen kilpailutoiminta, onko siellä hyvä yhteys? Minun näkemyksen mukaan on. Ja koska jos laji ei seuraa työelämää, niin siitähän tulee epärelevantti. Että se on niin kuin lajin elinehto se, että työelämäyhteistyö toimii. Ja meillä on kuitenkin muun muassa kotimaassa niin meillä vastaava laji, mikä on tietokoneet ja verkot, niin me löydetään hyvin sponsoreita siihen ja meillä on isoja työelämäyhteistyökumppaneita siinä. Ja kyllä mä näkisin, että se työelämäyhteistyö toimii. Totta kai aina voisi olla enemmän sponsoreita. Että eihän se haittaisi, mutta tällä hetkellä tilanne on varsin hyvä. Se on hyvä kuulla. Tuskin on tilannetta, että olisi liikaa sponsoreita kellään koskaan missään. Ei ole. Tässä vaiheessa huomaan, että tämä chattihän on aktivoitunut. Nyt on mysteeri, että onko tapahtunut jonkinlainen verkkoihin liittyvä ongelma ja sitten nyt kaikki nämä hyvillä mielin viestit minulle ilmestyvät vai ovatko nämä tässä olleet jo pidemmän aikaa. Mutta näen, että olette vastanneet kutsuuni, kun sanoin, että käyttäkää chattia. Kiitos siitä teille. Nostan täältä muutamia ajatuksia esiin. Olen siis kysynyt tänään Basecampissa, millä mielellä osallistut Basecamp-tapahtumaan. Ja täällä on Pete vastannut hieno fiilis, Rinde hyvillä mielin ja Petra G. Hei hyvällä mielellä, mielenkiinnolla kuulemassa vinkkejä ja tietoja valmennukseen. Niitähän on tässä tullut jo aika paljon. Ja Petra on kommentoinut, hienoa päästä kuulemaan, millaisia ajatuksia ja tunnelmia eksperteillä ja muilla on tapahtuman jälkeen. On hienoa itse päästä kokemaan ja paikan päällä näkemään, miten kova taso Euroopassa on. Meillä on mahtavaa osaamista opetuksessa, valmennuksessa ja nuorissa. Hienot kisat ja upea Suomen joukkoa, kirjoittaa myös Marja V. Nyt siellä, kun chattilinjat laulavat, niin laittakaa myös kysymyksiä, jos tulee mieleen eksperteille täsmäkysymyksiä. Jatkamme aivan hetken päästä seuraavan eksperttijoukon voimin. Tässä vaiheessa kiitokset oikein paljon teille. Kiitos. Basecamp jatkuu ja studioon on saapunut lisää mitalisteja. Aivan mahtavaa. Tervetuloa graafisen suunnittelun kilpailija Petra Suominen. Kiitos. Ja ekspertti Minna Alanko-Pirinen. Tervetuloa. Aivan mahtavaa, että olette täällä kumpikin. Ja Tampereen ammattiopisto Tredusta on lähtöisin. Ihan alkuun Petra, mahtava mitalisuoritus. Medallion of Excellence. Kerro hieman, että miten kilpailut sujuivat? Meni kyllä tosi hyvin, että on tosi tyytyväinen siihen, miten pärjäsin. Totta kai sitä aina haluaisi päästä lavalle, mutta oli kyllä niin taitavaa, niin taitavassa seurassa, että olen tosi ylpeä, että pääsin tähän Medallion for Excellence-suoritukseen.
Jäi niin sanotusti hyvä maku suuhun. No se on hyvä kuulla. Kerro lyhyesti, minkälainen valmistautuminen sinulla oli kisoihin? No mulla on ollut tässä aika pitkä, että mä oon ollut taitajissa mukana jo 2018. Siitä asti alkanut niin kuin valmistautua siihen, että jonain päivänä KV-kilpailuihin pääsee. Ja viime vuonna osallistuin Special Editioniin, WorldSkillsiin, niin siellä tuli jo paljon treenattua. Ja sitten näihin nyt Minnan kanssa treenailtiin ja katsottiin, että mitä vielä täytyy tsekata kuntoon ennen näitä kisoja. Niin pitkän aikaa on tullut treenailtua. Kyllä. Niin, Minna, Petra on sun entinen opiskelija. Ja Joo. Eksperttinä olit kilpailuissa. Kerro vähän. Joo, itse asiassa Petra sai maanantaina viimeisimmän todistuksensa meidän talosta, että Mahtavaa. media-alan perustutkinnon lisäksi suoritti nyt sitten media-alan ammattitutkinnon. Eli ja Petra on kyllä tosiaan aloitti kakkosvuoden opiskelijana jo kilpailuuransa ja 2 taitajat ja sitten jo 1 Euroskills-karsinnat tuolla välissä, jossa oli sitten varakilpailijan paikalla ja sitten nyt nämä 2 kisat. Ja vaikka WorldSkillsissa olikin meidän kollega Kimmo eksperttinä, niin kyllä mä osallistuin jo siinä vaiheessa siihen valmentamiseen. Kyllä. Sitten meillä on Kimmon kanssa pikkusen vähän eri kulmasta lähestytään. Toinen on taiteellisempi ja toinen on teknisempi, niin täydennetään siinä treenaamisessa kyllä hyvin sitten toisiamme. Kyllä. Tietenkin aina oppilas oppii opettajalta, mutta mitä sinä olet, Minna, oppinut Petralta tässä vuosien varrella? Vaikka mitä. Ainakin vastaamaan kiperiin kysymyksiin ihan alusta asti. Eli Petra on ollut jo silloin perustutkintoaikoina, niin aina oli valmis kysymään, että miksi tämä tehdään näin ja miten, voiko tämän tehdä noin ja mitä sitten tästä tehdään seuraavaksi. Ja on kyllä joutunut haastamaan itseensä jo silloin siitä, että täytyy pysyä ajan tasalla. Varsinkin meidän laji on semmoinen, joka kehittyy ihan valtavalla nopeudella ja myöskin sitten semmoinen, mä ajattelen itse olevani aika positiivinen ihminen, mutta et kyllä Petra on vielä positiivisempi ja kuulin, että on ollut tuon maajoukkueen tsemppari ja ilopilleri tuolla kisamatkan aikanakin, että kyllä semmoinen, ja me käydään kyllä ihan ammatillisia keskusteluja, kun noita tehtäviä on käyty läpi ja treenattu, niin Petralla on tuolta oikeasta työelämästä kokemusta, niin se vähän on erilaista kuin tuo opettajan työ. Niin Eri näkökulmasta eri nähdään. näkökulmasta ja vähän eri lailla seurataan alaa, niin siitä on ollut mulle tosi paljon hyötyä, että on semmoinen, jonka kanssa voi seurata sitä tämänhetkistä maailmaa siellä työelämässä. Mahtavaa kuulla. Niin, ajatteletko, että Petra olet saanut tästä kilpailutoiminnasta jotain sitten sinne työelämän puolelle? Ehdottomasti. Kyllä se siis ehkä niin kuin sen lisäksi, että totta kai ammatilliset taidot on kehittynyt, oppinut paljon uutta, mitä on käyttänyt työelämässä. Niitä ihan niin kuin alaan liittyviä taitoja, mutta isompi vielä on se niin kuin itseluottamus ja niin kuin luotto siihen omaan ammattitaitoon. Että kun useamman vuoden on ollut ihmisiä ympärillä, jotka uskoo suhun ja luottaa suhun ja niin kuin haluaa, että sä menestyt ja niin kuin saat sitä niin kuin todistusta, että kyllä mä osaan, niin se itseluottamus, minkä sä voit viedä sinne työelämään, niin se on ollut ehkä kaikista tärkein. Aivan. Niin, että se on jotain sellaista oppia, joka ei ole edes välttämättä joku spesifi lajioppi, vaan ei. Se on isompi opetus ehkä elämästäkin. Kyllä. Ihana kuulla. Oliko sitten jotain sellaista erityistä, mihin kiinnitit huomiota valmistautumisessa? Nyt ajatellaan näitä Euroskills Gdansk-kilpailuja, joista sait tämän mitalinkin. No siis semmoinen, mitä me paljon mietittiin ja treenattiin, oli sen idean saaminen siinä kilpailutilanteessa, että kun tämä on kuitenkin luova ala, niin se, että kun sä saat tehtävänannon aamulla ja sun pitää alkaa heti hommiin, niin se poikkeaa aika paljon työelämästä, jossa yleensä yhdessä ideoidaan ja mietitään ja suunnitellaan, niin se, että miten pääsee niin kuin heti siihen luovaan moodiin, niin siinä oli aika paljon tekemistä, vähän erilaista kuin normaalisti. Kyllä.
Mitä ajattelet Minna eksperttinä? Minkälaisia oppeja olet itse saanut ja oletko pystynyt niitä sitten siirtämään eteenpäin? No joo, mulla varmaan isoja juttuja, mihin mä siellä eksperttihommissa kiinnitin huomioon, se, että mä oon taito- ja kilpailutoiminnassa paljon mukana, niin koitin ehkä imeä sinne semmoisia juttuja. Sinänsä me tuossa aamulla junamatkalla puhuttiin siitä, että ei meidän lajissa ei olla niin kuin sillä tavalla yhtään takamatkalla noihin kansainvälisiin kilpailuihin, että kaikki trendit ja työskentelytavat ja ohjelmistot ja muut tulee kyllä Suomeen ehkä jopa vähän nopeammin kuin muualle. Että tuolla Keski-Euroopassa saatetaan olla vähän hitaampia ottaa vastaan uusia tapoja tehdä asioita. Että yhtään ei tarvinnut hävetä siltä, että olisi tullut jotain semmoista uutta ja yllättävää siellä kisoissa eteen. Että kyllä tiedettiin vähintään sen verran kuin muutkin asioista. Aivan. Täällä huomaan nyt sivusilmällä, että on kirjoitettu chattiin Petra, oot paras. Että Fanni lähettää sinulle terveisiä lähetykseen. Tämä kansainvälisyys on tietenkin kiinnostava asia. Jäikö sulle Petra jotain kilpailukavereita, kansainvälisiä ystäviä reissusta? Ehdottomasti. Ehkä enemmän nyt on kerännyt näkymään WorldSkills-ystävyydet, mitkä on sieltä tullut ja mahdollisuudet, jotka se on antanut, että nämä Euroskillsit vielä vähän niin kuin muhii siinä, mutta kyllä siis sekä kilpailijoiden että eksperttien kanssa tuli tosi läheiseksi, sai aivan mahtavia kokemuksia, että mä pääsin viime kesänä vaihtoon Viroon sieltä WorldSkillsista saatujen kontaktien kautta ja kyllä niin kuin enemmän kuin vain kontakteja, että kyllä niitä ystäviä, mitä tuossa on aikaisemmatkin puhunut, niin ehdottomasti tuli. Ihana kuulla. Ja sanoit Minna tuossa aikaisemmin, että Petra on ollut joukkueen ilopilleri. Sitä ei ole vaikea uskoa tämän lyhyen kohtaamisen perusteella. Mitä sä ajattelet joukkuehengestä eksperttinä? No, eksperttinähän me tietysti, kun me kilpailijaa valmennetaan, niin se vuosi tai pidempikin aika, niin tehdään siinä valmennustiimissä töitä ja ollaan tosi paljon yhdessä. Ja sitten yhtäkkiä, kun mennään kisoihin, niin me nähdään, me saadaan jutella 5 minuuttia aamulla, 5 minuuttia iltapäivällä ja lounastauko. Niin yhtäkkiä me ei ollakaan sillä tavalla enää niin kuin se valmennustiimi, vaan se, että siellä tiimit eriytyy. Siellä on eksperttitiimi ja kilpailijatiimi sen jälkeen ja se on ihan super tärkeää, että maajoukkue on hyvin ryhmäytynyt ja pystyy tukemaan toisiaan sitten siellä kilpailukuplassa, kilpailutilanteita ja kilpailupäivien jälkeen purkaa niitä vähän keskenään. Kyllä. Se on todella tärkeä juttu. Ihan varmasti. Täällä nyt chatti laulaa. Kiitos siitä teille. Saa edelleenkin laittaa viestejä. Täällä on hyvä kysymys Rindeltä itse asiassa teille molemmille. Mikä asia kilpailuissa kautta kilpailupaikalla oli yllättävää ja poikkesi suomalaisesta tavasta toimia? Petra, oliko jotain? Suomalaisesta tavasta toimia? No siis se ei varsinaisesti kilpailupaikalla tullut yllätyksenä, mutta jota on joutunut miettimään koko tämän niin kuin KV-kilpailuuran aikana, niin se, että varsinkin kun tulee niin kuin eri kulttuureista niitä tuomareita ja eksperttejä ja asiakkaita sinne, niin siellä voidaan eri asiat kokea ihan eri tavalla. Et siinä suunnittelussa niin kuin värien käyttö, lukusuunnat jopa, kaikki tämmöitteet täytyy miettiä tosi tarkasti, ettei ajattele vaan suomalaisesta tai skandinaavisesta näkökulmasta. Että jos me mentäisiin aina sillä skandinaavisella tyylillä, niin voisi olla aika pelkistettyä muita kilpailijoita verrattuna, että täytyy astua vähän pois sieltä omalta mukavuusalueelta, mihin on Suomessa tottunut, ja tuoda vähän enemmän räväkkyyttä välillä suunnitteluun. Allekirjoitatko Minna nämä Petra havainnot? Joo, se on ehdottomasti, että kun ei voi tietää etukäteen, minkä maalainen tuomari on tuomaroimassa sitten sitä designia siellä, niin se, että vetoaako skandinaavinen tyyli vai niin pitäisikö olla enemmän väriä ja
elämää ja bling blingiä hommissa, mutta oikeastaan mun isoin havainto oli se, että asiat eros yllättävän vähän Suomen esimerkiksi taitajakilpailuihin. Et musta tuntuu jotenkin, että me tehdään taitajissa aika hienosti asioita, koska me ollaan aika samoilla linjoilla. Olen kuullut tarinoita, että WorldSkillsissa hypätään sitten vähän eri levelille hommissa, mutta että tuolla niin kun, se ei ainakaan niin kun mitenkään pelästyttänyt, että siellä olisi tullut eteen jotain semmoista hirveän yllättävää ja erilaista, vaan paremminkin tuntuu, että hei, että tällehän me ollaan tehty jo monta vuotta. Aivan. Että kyllä pärjätään. Kiitokset teille, Petra ja Minna. Kiitos.